Sitten täällä panssarikuoren ihan täällä selässä voi olla tämmöistä, mitä kutsutaan rapuvoiksi. No niin, nyt mulla on tässä kaksi rapua. Toinen on naaras ja toinen on uros. Niin naaralla on leveämpi ja uroksella on kapeampi. Monesti myös uroksella on hieman isommat sakset ja naaralla on pienemmät. Sitten lähdetään kokeilemaan, miltä tämä maistuu. Mä aloitan aina saksista, eli saksi irti. Sitten täältä joka nivelestä vähän imeskellään. Vähän puree niin kuin auki sitä niin, että sieltä lähti hyvin nesteet ja lihat. Sitten tämän saksesta tää irti. Sitten imeskellään. Sitten meillä on tämmönen perinteinen rapuveitsi, niin tossa on toi reikä. Niin se on sen takia, että saa tämän saksen poikki niin, että pystyy imeskelemään. Sen jälkeen tämän halkaistaan niin, että päästään tänne saksen sisään, missä on lihaa. No, aiku on hyvä. Näin. B-puoli samalla lailla. Pikkasen tää on sotkusta, mutta sen takia on noin servetit. Ja pieni veto ja sivuille vähän vuorotellen, sitten me saadaan tää. Täältä olisi tärkeää, jos se on naaras, niin täällä voi olla mätiä. Ne kannattaa syödä, ne on erittäin hyviä. Veitsellä tästä just siinä alta ja sitten käännetään auki, niin saadaan toi pyrstöliha irti näin. Sitten otetaan, tästä lähtee tämmönen pieni siivu pois. Ja tässä on tämmönen suolihommeli, mikä jotkut haluaa ottaa pois ja jotkut jättää ja sitten siihen ja tuulen suojaan. Elangor. Ei muuta kuin hyvää rapusyksyä ja nähdään Kalatalolla.